Haluatko oppia soittamaan kitaraa? Mikäli vastasit kyllä, tämä kurssi on sinua varten. Tällä kurssilla opitaan kitarasointon alkeet perusteellisesti ja oikeaoppisesti. Internetissä on valtavasti tietoa, mutta oikeanlaista tietoa voi olla hankala löytää. Siksi uutta soitinta opetellessa voikin helposti oppia jonkin tekniikan väärin, jolloin soitto takkuilee ja soittoinnostus voi jopa lopahtaa. Lisäksi vääränlainen tekniikka voi aiheuttaa vaikkapa rasitusvamman. Kurssilla perehdytään muun muassa oikean soittoasentoon, käsien asentoon ja plektran käyttämiseen. Lisäksi käymme läpi rytmejä, melodian soittamista, sointuja ja komppaamista. Minä olen Tuukka Nygård ja haluan opettaa sulle kitaransoiton alkeet perusteellisesti ja oikeaoppisesti. Ilmoittaudu mukaan alla olevasta linkistä.